Eipä hei, musut ja... No, mulkut. Viime videolla aloiteltiin tämän jenkkilotkottimen rakentaminen. Saatiin sinne moottori takavetonen. Automaattinen kolmella laatikolla. Tai siis kolmella vaihteella. Top speed 182. 300 senttiä ei varmaan tule kulkemaan. Olisiko joku tommonen 200 kilsaa semmonen sopiva vauhti. Wheelspin 0%. Onko täällä 0-100 tai joku muu vastaava arvo mistä näkis ton, nyt mihin tää vaikuttaa tää top speed, nyt kiihtyvyyteen. Kiihtyvyyteen varmasti vaikuttaa. Ekalla vaihteella menee 70. On se vähän hurjan paljon. Jos lasketaan 160 sopiva vauhti. 57 kilsaa olisi ekalla vauhdilla maksiminopeus. Ykkösellä saa posottaa kyllä aika paljon kaupunkiajossa. Täytyy paljon vaihdella. Spacing. Pitäisikö mä ottaa toi tosta nyt pois? Näkyykö tää spacing nyt täällä jotenkin? Tuolla ei aika selkeästi muutu mitään. Mitäs spacing? Okei, se on... Ah, niin siis vaihdevälitykset. Niin, kyllä, kyllä. Pienempi vaihdevälitys, niin sit se... Kyllä, kyllä. Tuosta tuli aika monen kelaaminen, että mä saan 60 kyllä kolmas vaihteella, mutta ehkä toi on tässä kohtaa. Differentiaalit. Näistä taas en osaa oikein sanoa mitään, että mikä tässä olisi hyvä olla, niin pistän tuosta open. Tire play. Crossfly radiaala. Näistä en osaa kyllä sanoa, että mitä ero noilla on. Paitsi että crossflylla oli kehnommat vaihtoehdot leveyteen. Tämä radiaali. Hard long life. Sports comp, semisliksen medium compound. Ja koska on jenkkilotkottimesta kyse, niin leveyshän pitää olla, tai siis renkaiden pitää olla suuret. Nyt on edessä aika, no on ehkä vähän turhan, 225. 200 ja 200. Samannäköiset renkaat eteen ja taakse. Onko pikkasen ehkä kaposen näköiset sitten kuitenkin. Tämä on häiritsevää, kun tämä tulee tähän eteen. Jos on polkupyörän renkaat. Tai kottikärryn renkaat. Ei. 200. On vähän kyllä. No, liian leveä. 220. Se on kompromissi. 20. Se on sopiva kompromissi. Sitten. Vanteet tois tämmönen 16 tuumaa ja 700. Tuo on ehkä pikkasen, no pistän tätä pienemmäksi ja vähän vannettakin pienemmäksi. Kun tuo on nyt suurin sopusuhtaisen näköinen. Sopusuhtaisen näköinen noin rengaspuoli. Pistän alumiinivanteet. Offroadi. Joo, alumiinivanteet. Offsetti. Se on aika hyvä. Takaa voi ehkä. Ei, kyllä se on. Ei tarvitse siirtää tätä akselin leveyttä mihinkään. Se on ihan hyvä noin. Sitten seuraava sivu. Jarrut. Levyjarrut. Tai siis, niin, rumpujarrut edessä ja takana. En tiedä kuinka paljon ne auto pysähtyy. Vähän ehkä korkeammat, isommat jarrut. Brake bias, se on ihan ok per type. Race front pads, confront
Pads, Better Comfort Sportiness. Olkoon tossa 50 astetta. Underdray, Offroad Skid Row, ei mitään Underdrayta. Näkyykö tää tuolla? Ei se näy mitään. Cooling Airflow, Less Drag, Better Fuel Economy, ei kiinnosta, Higher Top Speed. Nostetaan vähän Aircoolia 60, Brake Airfall, Less Brake Fade, More Engine Cooling. Nostetaan jarrulle vähän, antaas täysin hatusta verrattuna, no ei voi hattua kyllä päässä, mutta täysin päästä verittyjä juttuja. Kuuspaikkainen auto. Interior Standard Premium Sport Luxury Handmade. Standardi. Standard radio. Sillä ei kauheasti merkitys tässä meillä on, kun me sisällä kuitenkaan. Power steering. Pistetään sinne ohjaus. Traction Eyes None. Safety Basic 60s. Advanced 70s, Advanced 60s. Springs, Drivable, Drivability 9%, Sportiness 89, Cornering 7.6G, en tiedä paljonko siellä pitäisi olla. Family auto olisi niin kuin eniten. Progressive, Hydropeunik, mutta ei me kyllä semmosia laita. Ehkä noin ihan on Present, Normal Sport, Utility, Comfort. Näihin en osaa ottaa kantaa. Tää valittaa nyt jostain. Front brake force is slow compared to grip. Consider increasing front brake size or pad type if possible. Mennäänpä sitten takaisin tänne. Tälle puolelle se halusi pad typea. Front brake size or pad type. Tuota. Pistetään vaikka tonne. Ja vielä valitat siitä. Pad typea. En tiedä, näistä arvoista yhtään mitään. Increasing front brake size or pad type if possible. Näköjään meni Family Premium puolelle toi. Low sportiness penalty 8.6%. Utility Familyinkin se meni aika kehnosti. Vieläkin front brake size. Front brake size. Nämä on takajarrut noin. Tuossa kohtaa otan niistä. Increasing front brake size or pad type. No nostetaan tota sitten reilusti ylemmäs ja pad type ja vielä ylemmäs. The front brake force is low compared to grip. Consider increasing front brake size pad type if possible. Vieläkinkö? No mistä on maksimit? Pad type. 100. Consider increasing front brake size or pad type if possible. Eikö mä nyt saa sitä kyllä tarpeeksi. Takajarruissa sama homma. Isommat jarrut sinne. Front brake, rear brake. Increasing rear brake size or pad type. Jos mä otan pad type pitän alas suuntaan, vaikuttaako tuohon mitenkään? Ei. If possible. Consider, no se ei ole vaadittu juttu, mutta onko jarrut nyt liian kehnot sitten? Offroad. Offroadille ei kyllä ole merkitys tällä vehkeellä, ei tarvitsisi mennä tuonne offroadin ollenkaan. Jos mä vaan tää... Sitten se joutuu, tai toimii noissa kaikissa. Mulla vaikuttaako se tuonne? Ei, jos meillä on solid disk, niin vaikuttaako se sinne? Rear brake forces. No solid disk sinnekin, joko se riittäisi. Noniin, vaihdettiin moottori, tai toi... Vaihdettiin se sieltä kokonaan erilaisesti. Front brake forces, low compared grip, consider increasing front brakes on pad type if possible. No perhana, mä nostan pad type takas sinne ylös. Ei se vaikuttanut siihen enää. Noin koot on suurempi mitä saa. Pistän one piston sinne. Ei, pistän se kaksi sinne. Consider increasing front
break size or bad type if possible. Bad type voi ruveta täysillä, mutta se ei silti... Itse asiassa korjautuu tolla, mutta on... mä haluan pistää maksimeita. Se jotenkin tuntuu... Näissä siinä... Näissä mä täältä nyt jostain... Missä on... Se ei näitä niinku... Tässä on vihreän... Tai tommosen, no... Vihreänä... Wheel spin 40%. Pump. Joo. Front base was considered increasing front base bad type. Eli nyt bad type pitää nostaa 80. 80 riittää. 24. 80. 80 riittää. No niin. Sitten voidaan ainakin laskea 290, 290. 280, 280. Front base on vielä vähän 85. Ei riitä, 90 riittää. Pitää molempiin samat. Sitten seuraava kata. Wheel spin is significantly reducing the car's drivability. Try out using the gearing wheels or differential. Eli gearbox differential open manual locker. Mitä sä voit säätää? Gearing wheels or differential. Rengas, normaal. Try adjusting the gearing wheels or the differential. Mutta differentiaali mä en halua tehdä muutoksia. Mutta miten mä adjustan wheels? Suspension timing, eli tuning. Mennäänpä sinne, missä oli niiden renkaiden K tässä. Try adjusting the gearing wheels or differential. Jos mä nostan renkaiden koot. Okei, se toi sinne aika paljon ongelmia. Mulle taas se auton kuva sieltä, mä näen, mitä se näyttää. Nyt on taas front page liian low compared to grip. Brake size, nyt se pitää laskea vielä niitä renkaita sitten kaupoisemmaksi. Mä näen 200, eikö tässä 200 ollut äsken? The front side are narrow for the chosen tire compound and the load carried. I can insert front tire width. Eli eturenkaiden on oltava isommat. Car tends to oversteer, reducing drivable points of sportiness. Try increase rear grip. Se grippii sillä, että mä pistän tänne. Mä olisin tossa molemmassa edessä takana samat renkaat. The short gearing is significantly reducing the car's top speed. Eli pitäisi meidän vaihteistollekin jotain. Missäs kohtaa se vaihteen nyt oli? Tosta. Spacing. The short gearing is significantly reducing the car's top speed. Eli tätä pitäisi laskea. Mutta eihän se vaikuta tuohon, kun top speed on... Tai increasing top speed. Increasing. Okei. Okay. Vieläkö pitää saa niinku... Short gearing is reducing car's top speed. Consider gearing top speed settings. Mä haluan pitää ton nyt... Jokseenkin järkevänä nopeutena ton... Short gearing is reducing car's top speed. Consider increasing top speed setting. No, nostetaan top speedia sitten. Se loppu sieltä. 200. Ei riitä. Spacing. 70 kulkee ekalla vaihteella, niin kuulostaa aika hurjalta. 60 olisi vaikka se on nyt sopiva. The short gearing it reducing. Vieläkö pitää nostaa huippunopeutta? En voi kun noin kovaa kulkea, mitä ei jumaa kautta. Nyt ihan ärryttömät vauhdit tulee. Ja sitten kun nostin tuota nopeutta tonne, niin ei. Short gearing is reducing the car's top speed. Top speed setting. Ei, oikein. Speed limiter. 200. Tämä voi olla noin tehokas. 2.18. 2.13. 2.9.
Saanko nyt yhtään... Meillä on pykälissä, että sitä ei saa... 29 nyt on se, mikä saadaan sinne tota... fiksuimmin. Gear wearing different ja increasing pro... Taas pitäisi noita jarrupaloja säädellä. Onhan sitä renkaita kyllä remputellaan. Front brake force is low compared to grip. Consider increasing front brake size. Or part type. Voin nostaa näitä... No, näköjään voin. 86 on näköjään sopiva. Try additional gearing wheels or differential. Pitääkö me pistää tän differentiaali sit kuitenkin? Manual locker offroad paranee. Komfortti menee. Manual. Mut se ei vaikuttanut siihen... Siihen tota kuitenkaan. Wheelspin. Pitääkö tää vaan tää isommat renkaat sit kuitenkin? Mut ei tähän saa. On maksimit. Okei. Okay. Jaha. No mistä tänne toinen tuli tommonen... Häh? Mikäs nyt vaatii etujarru? Mä pienennä renkaita, niin... Jessus. Tuli vaan lisää ilmoituksia sinne. No liian... Ehkä pitää vetää paksuksi noin. Tai siis niin paksuksi noin eturenkaat. No pitääkö takarenkaiden olla sitten leveämmät? Vaikuttaako se johonkin? Ei se... Edellä haluaisin ottaa samat renkaat. Edessä ja takana. And just gearing wheels are different. Ja ei mun oikeastaan siihen... Siihen ratkaisuun. Näköjään me ei päästy vieläkään tekemään näitä auton muotoja, vaan tää jäi nyt edelleen tätä brake bias. Siinä ei varmaan ole vaikutusta mihinkään. Charge. Tyttykö uusia... Ei tyttynyt uusia virhevaloja tonne. Bad type. Lähden ton täysille, niin häviääkö sitä jonkun? Ei, tuli lisää vaan. Oh, en mennytkään oikein kohta. Ei se vaikuttanut siihen. Se 80 jotain. 81. Break bias. Joo. Me palaamme vasta sitten seuraavassa numerossa tämän kaunokaisen fixtureen, eli malleihin. Mikä tää nyt on? Muotoihin. Paloihin sun muihin. Hei hei.